Totta vai tarua -sarjassa selvitellään Kaakkoisrannikkoon kohdistuvia netistä löytyviä väitteitä. Tässä jaksossa 3 korkeasti koulutettua opiskelijaa tutkivat, kuinka totta vai tarua mahtaa olla väite Kotka-Hamina-alueella on töitä koulutetuille. Moi, mä oon Fanny-Sofia, 5. vuoden kasvatustieteen opiskelija Turun yliopistosta. Hey, my name is David. I'm in my second year studying video game design in Kouvola. Hei, minä olen Emma. Minä olen 4. vuoden energiatekniikan insinööriopiskelija XAMKista. Nyt opiskelijat tutustuvat Kotkaan ja lähialueisiin ja selvittävät, onko Kaakkoisrannikolla tarjota töitä koulutetuille. Entä löytävätkö he työtarjousta, joka vastaisi heidän omia alojaan? He tekevät tutkimustyötä aluksi kotonaan etänä videopäiväkirjan avulla ja lopuksi matkustavat Kotkaan tutustumaan kaupunkiin hieman lähemmin. Yksi asia, minkä mä tiedän for sure, on se, että Kotka-Hamina on merenrannalla. Fanny-Sofia haaveili pienenä muun muassa marjanpoimijan ammatista, mutta päätyi opiskelemaan yleistä kasvatustiedettä. Fanny-Sofia kokee, ettei nykyisessä asuinpaikassa Turussa ole tarjota töitä hänelle ja pitää mielen avoimena uusille mahdollisuuksille ja asuinpaikoille. Työpaikka-ilmoitusten katsomisessa oli se fiilis, että apua, että täältä ei löydy yhtään mitään. Ja tuli vähän niin kuin sellainen paniikki, että mun osaaminen ei vaan riitä mihinkään näistä paikoista. Fanny-Sofian innostus alueen tarjoamia mahdollisuuksia kohtaan kasvoi tutkimuksen aikana ja useita potentiaalisia työpaikkojakin oli tarjolla. Esimerkiksi Suomen metsäkeskuksen koulutussuunnittelijan pesti sekä Kotkan kaupungin varhaiserityiskasvatuksen suunnittelijan työ. Nyt ollaan siinä pisteessä, että mä oon löytänyt ainakin 5 semmoista vähän niin kuin koulutuksen tai kasvatuksen alaan liittyvää paikkaa, mitä mä oikeasti voisin hakea. No tuolla on toi Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu, mikä mua kiinnostaa työnantajana. Pikkuhiljaa sitä vähän niin kuin pääsi siihen maailmaan sisään ja sitten yhtäkkiä huomasikin, että herra jestas, että täällä onkin listattuna mun alan töitä. Mä lähdin tähän silleen, että mä tein tämmöisen. Fanny-Sofian tietämys Kotkasta ei aluksi ollut kummoinen, mutta tutustuminen alueeseen osoittautui erittäin mielenkiintoiseksi. Musta oli ihana huomata, että siis Kotkan siellä alueella on niin paljon kaikenlaisia, siis esim. Luonnonpuistoja ja kansallispuistoja ja tavallaan silleen, että sun ei tarvitse niinku etsiä sitä luontoa. Energiatekniikan insinööri Emma on Kotkasta kotoisin, mutta asuu tällä hetkellä työn takia Espoossa. Hän haluaisi kuitenkin löytää Kotkasta töitä, jotta pääsisi jälleen sinne asumaan. Niin hyvä paikka Kotka on Emman mielestä asua. Aloin kanssa enemmän keskittyä siihen, että minkälainen paikka Kotka-Hamina on. Itse ehkä arvostan eniten sitä, että ollaan meren lähellä. En kauhean mielellään lähtisi muuttaa pois sieltä. Hänen koulutustaan vastaavia töitä on Kotkassa tarjolla, ja niistä mielenkiintoisimpina työnantajina hän pitää muun muassa Kotkan Energiaa, Kotka-Millsiä ja Sulzeria. Jotain sellaisia, mihin itse voisin hakea, niin on insinööriharjoittelua ja Andritsi hakee tällä hetkellä käyntiin jo insinöörejä. Ja David on alun perin Kanadasta kotoisin ja on asunut Helsingissä nyt 3 vuotta. David opiskelee pelisuunnittelua ja on intohimoinen alaa kohtaan ja haluaisikin löytää itselleen sopivan työpaikan työharjoittelujaksolle. So I had the chance to do a bit of research on jobs for Kotka and Hamina. Työpaikkoihin tutustuminen Kotkan alueelta englannin kielellä osoittautui aluksi haastavaksi, mutta pikkuhiljaa kun siihen pääsi sisään ja oikeat hakukeinot löytyivät, sen myötä löytyi myös useampia mielenkiintoisia työmahdollisuuksia, muun muassa Nitro Games, XAMK ja Kukouri. I found some different companies in Kotka, specifically for the video game industry, that offer the sort of field that I'm looking for. David ei ollut aikaisemmin tutustunut Kotkaan, mutta hämmästyi alueen tarjoamista lukuisista nähtävyyksistä. There are so many places you can just walk around and enjoy the sights of Kotka. It seems like such a wonderful place. Hamina seems like this idyllic city that you don't really get to see. Tervetuloa Kotkaan.
Opiskelijoilla on nyt ollut viikko aikaa tutkia, löytyykö alueeltamme töitä koulutetuille ja samalla kartoittaneet, olisiko juuri heidän koulutustaan vastaavaa työtä tarjolla. Kukin on valinnut työnantajia, joita menevät nyt tapaamaan. Onnea työhaastatteluihin! Moi! Moikka! Fanny-Sofia Tarkio. Elina Ivakka. Heippa! Tämä tehtävä, mitä sä hait nyt, niin tähän kuuluu asiakaspalvelua, viestintää, markkinointia, hallinnointia. Ja sen takia minusta on kauhean tärkeää, että me haetaan tämmöistä korkeakoulutettua henkilöä. Positiivisella tavalla mä yllätyin siitä, että tämä ei ole pelkästään semmoinen teollisuuskaupunki, jossa ei vaikka olisi mun kaltaiselle henkilölle töitä, vaan että täällä on sitä toimintaa ja on niitä kulttuuri- ja harrastusmahdollisuuksia, joiden kautta myös niin kuin mä itse voisin työllistyä. Kiitos Fanny-Sofia tästä ja ilmoitan sulle sitten ihan tuossa pikimmiten ensi viikon aikana, että miten tämä valintaprosessi etenee. Joo, kiitos haastattelusta. Kiitos. Musta tuntuu, että se on ehkä enemmän niin kuin sääntö kuin poikkeus nykyään, että jos haluaa sen niin kuin mielekkään työn ja semmoisen innostavan ilmapiirin, niin sitten ehkä pitääkin tehdä sellainen kompromissi, että muuttaisi toisaalle, mutta sä voit luoda kokonaan uuden elämän ja sä voit löytää niin kuin uusia paikkoja niin kuin seikkailla esimerkiksi. Moi! Terve. Kiitos! Alassa kiehtoo ehkä kaikki niin kuin tekniikka ja tarkkuus ja kaikki säädökset, mitä pitää olla, että voidaan tehdä tiettyjä asioita. Ja että kuinka kaikki on tosi niin kuin tarkkaa ja säännösteltyä. Hyvä. Hei Emma, tervetuloa Sulzerille työhaastatteluun. Kiitos, kiitos. Mikä nyt sitten oli tämä tämmöinen innostus, miksi laitoit meille työhakemuksen? Kyllä se niin kuin kans lähti siitä, että mä tiedän, että Sulzer on niin kuin globaali yhtiö ja mä tiesin, että teillä on niin kuin paljon meneillään eri puolilla niin kuin Suomea ja eri puolilla maailmaa, mutta kun haluaa olla jotain, niin kuin tehdä jotain merkittävässä yhtiössä, varsinkin kun niin kuin asun tässä Kotkassa, niin totta kai niin kuin olen harkinnut totta kai kotkalaisia niin kuin yrityksiä. Sulla on tosi hyvä tää sun CV. Itse asiassa siitä mun pitikin antaa sulle palautetta, että tosi hyvin selkeästi tehnyt tämän sun CV. Kiitos. Sanoisin näin, että Emmalla on tosi hyvät mahdollisuudet edetä eteenpäin nyt tässä haastatteluprosessissa ja jatketaan keskustelua kyllä tämän jälkeenkin hänen kanssa ihan varmasti. Kyllä tämä on ollut ihan mun mullistava kokemus. Hi. Hey. Welcome. Thank you. Shall we? Yes. Bump. I now have an interview with Nitro Games, so I'm really excited about that. So again, this whole experience has been really positive for me, so I'm really happy. Okay, so this is the CEO. This is Jussi. Hi, I'm Jussi. David, Nice to meet you. Please have a Sit seat. down and we'll start. Welcome to Nitro Games. We're a Finnish mobile games company. We're one of the oldest game companies here in Finland. We've been around since 2007. And now, of course, we want to learn more about you. I came to Finland 3 years ago now from Canada. You know, Finland's gaming industry is so strong, and now I have nothing to lose. I'm starting fresh, so let's go for it. Yeah, absolutely. I could imagine moving to somewhere else, like Kotka, for example. Helsinki is beautiful. It's nice to be, but it's also very expensive. Thanks for coming all the way down to Kotka. Yeah. So I think we'll follow up with you at the beginning of next week, so in roughly 1 week's time. Yeah, this was really nice. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you so much. Right now, I just have a small baby, and we want to continue growing our family and sort of settle our roots somewhere so we can grow as a family. No kyllä mä oon huomannut, että viikon aikaan mä oon laajentanut mun osaamista Kotkasta ja huomannut, että se on ihan kaikille. Tämän viikon pohjalta olen huomannut, että Kotkassa on kyllä paljon potentiaalia. Että halusit kehittyä työelämässä tai harrastaa, niin mahdollisuuksia löytyy. I had a really positive experience. I was able to find job opportunities in my specific career path, and Kotka is such a beautiful city right next to the sea. Nyt onkin aika tullut saada vastaus kysymykseen. Kotka-Hamina-alueella on töitä koulutetuille. Totta vai tarua? True. Totta. Kiitos Fanny-Sofia, Emma ja David. Mahtavaa tutkimustyötä.